No niin. Nyt lähtee. Anyway. Uusi yritys. Eli terve, ollaan nyt avaamassa tätä Readywisein hätävara ruoka-annosta. Tässä on 60 annosta. Ja tämä on entry bucket, eli siis tämmönen niin kuin tutustumisämpäri, joka tarkoittaa sitä, että tässä on mahdollisimman monta eri ruokaa. Erityisominaisuus tässä Readywisella on se, että se on 25 vuoden hyllyaika, eli todella pitkään säilyvää ruokaa. Mitä tämä käytännössä sisältää, on lueteltu tässä kannessa. Eli tästä niin kuin voi käytännössä, en lähde luettelemaan näitä, mutta näitä on 13 ja täältä voi lukea, että näitä paria eri ruokalajiketta on 2 kappaletta. Joo. Aikaisemmin tuli jo kerrottua sitten, että paljonko tässä on kilokaloreita, eli se reilu 12 000 kilokaloria, noin 6 päivän ruoka. Mutta nyt tässä ruvetaankin katsoa, että miten tämä lähtee auki. Eli tässä on teare, eli suomeksi, että revit tästä. Ja katsotaan, miten tämä aukeaa. Eli vaatiiko tämä kuinka pirusti? No, sehän lähtikin aika helposti. Noin. Kappas. Se onkin muuten uudelleen suljettava. Joo. Tää ottaa tämän esille. Joo, eli nyt aletaan katsomaan, että mitäs täältä löytyy. Eli täällä on niinku aivan, eli täällä on kääntöohjeet, miten sitä ruokaa laitetaan. Otan tästä kameran sivuun tämän itse ämpärin. Ja eli tuollainen 2 kenellä. Okei, eli äänitehosteinen hellan piippas. Eli tässä on nyt käytännössä, mitä tässä 60 annoksen ämpärissä on. 60 annosta, siis tää saattaa sekoittaa, että tässä pitäisi olla 15 pussia, eli YKK, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kaatako, noin. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, no niin, ja nyt lasken oikein, eli 15 pussia. Tästä niinku ajatellaan, että nyt ruvetaan niinku käymään läpi, että valitaan tästä niinku, mehän ei pysty näitä kaikkea nyt tähän väliin syömään. Katsotaan joku pari annosta, jota voisi kiinnostaa. Esimerkiksi stroganoffi. Ja mikähän tästä voisi olla hyvä? Cheesipasta. Jaha, yleisempäästä cheesipasta. Missä se on? Makaroni. Cheesin makaroni. No niin. Eli seuraavaksi laitetaan vesi kiehuu. Eli ohje sanoi. Eli täällä ohje sanoi, eli kiehutetaan 4 kuppia vettä. Kuppi on karkeasti reilu 4 desiä eurooppalaisittain. Tehdään niin, eli minä käytän 8 desiä. Pelaan varman päälle sen mukaan, että itse tykkään, että pakastekuitusta ruuasta tulee pikkusen semmoista niinku jäykempää. Ja jos on liian jäykkää, niin käytännössä lisään sitten jälkikäteen vettä. Ja katsotaan, miten sitten tulee. Kuinka tarkkaan nämä ohjeet oli. Eli niin, nyt vaan odotetaan ja kuinka vesi kiehuu. Valittiin ensimmäisenä ruuaksi tämä. Ohjeet kaikille näille ruuille, että mitä ajateltiin tehdä. Tämä on se toinen. Niin näillä kaikilla on sama ohje. Ja jos käydään vielä tätä ohjetta tässä läpi, niin tässähän on niin kuin nämä perusruuat, niin niille on jokaiselle sama. Aamiaiset, jotka eivät sisälly siis tähän kyseiseen ämpäriin, niin niillä on omanlaisensa.
ohjeet. Mutta varsin simppeli homma, eli keitä vesi, lisää aineet ja anna hautua tiivistettynä. Luonnollisesti itse sovellan tätä, koska pyrin siihen, että tulisi pikkusen sellaista vahvempaa tästä ruuasta. No niin, eli nyt meillä on kiehuva vesi, jonka jälkeen voidaan katsoa, että miten tämä homma toimii. Ja kannattiko minun oikeasti se pistää pikkuisen turhan vähän noita vesiä. Joo. Noin. Perhana. Huomattavaa, että opetus, älkää tehkö näin, että kaatiko, se kävi samalla lailla kuin nuudeleiden kanssa. Tuoksuvaikutelma ensin. Aika hyvä ja erittäin juustoinen. Sen jälkeen katsotaan nyt, kannattiko minun tää veden säästö. Eli nythän tää pitäisi tehdä niin, että tää on kiehautettu ja kansi kiinni. Eli virrat on pois. Ja nyt periaatteessa pitäisi vaan odotella. Syö happea sieltä pussista. Eli opetusvideo. Kattokaa mitä kaadatte sinne kattilaan. Joo. Mutta toisaalta teen samalla lailla myöskin nuudelit, eli tämä on ihan johdonmukaista. Eli nuudelihan tehdään niin, että sinne kaadetaan kaikki kattilaan ja poimitaan kiehuvasta vedestä mausteet jälkikäteen pois. Joo, tästähän ei otettu aikaa, mutta niin kuin noin 12-15 minuuttia käydin silloin tällä hämmentämässä tätä. Katsotaan. Nyt vaan aika juoksee ja katsotaan mitä tulee. No niin, kellosta on aikaa otettu sillä, että mitähän tässä kesti. Pyöreästi 15 minuuttia, mitä tää ohje sanoi, että niin 12-15 minuuttia, mutta ei tullut tehtyä mitään muuta kuin jätettyä se sinne kiehuvaan veteen ja lopputulos on käytännössä, näkyykö se sinne, tämän näköistä. Eli poikkesin ohjeesta hieman siinä, että pistin hömpsyn verran, eli sanotaan niin, olisikohan se 1,5 desiä vähemmän vettä. Tää on minun makuuni asiallista pastaa, eli tää on tämmöstä aikas sitkeätä kamaa. Ehkä olisi voinut niin myös noudattaa ohjetta, sillä olisi tullut varmaan vähän sen juoksevampaa. Mikä tässä on niin aikaisemmin, mikä tuli luonnollisesti kaadettua tuonne ruoan sekaan, on se, että aikuisesti miehenä en lukenut täysin ohjetta, eli täällähän lukee erikseen, että poista se hapensitoja sieltä pois. Kannattaa poistaa se ennen kuin kaataa. Minähän kaadoin sinne sen kattilaan. Mutta yleisvaikutelmana käytännössä positiivinen yllätys. Tää on niinku ihan vaikuttaa oikealta ruualta. Ootas nyt. Siinä luki, että savory stroganoff. Eli ilmeisesti pitäisi olla hyvää stroganoffia. Erittäin pastavoittoista, eli hiilareita. Niin. Minähän tässä parempi muuta esitellä vielä semmonen, eli siis joo, proteiini 7 grammaa. Mutta no, ne käytännössä löytyy tuolta muualtakin paketin kyljestä.
Nämä on ravintosisällöltään, mitä tein nopeata vertailua, niin kaikki on aika samantyyppisiä. Joo. Okei, minun pitää itse lukea oikein. Tavallaan laskennallista, että mitä se nyt ottaa. Helpompi suhtautua ehkä, niinku, tai sanotaan, minä suhtaudun enemmän siihen niinku, kokonaiskilorimäärään ja aikaan. Eli paljonko kaloreita on ja kuinka pitkään sillä pitää selvitä. Mutta yleisesti ottaen tää pitää nyt syödä, koska mä avasin kannen ja nyt tää alkaa jäähtyä. Se oli ihan hyvän näköistä, kun minä aloin selittää, mutta nyt se alkaa vähän jähmettyä tonne, mutta kyllä. Ihan täällähän tähän nuuhkaisu. Hankala sanoa tätä niinku. Niin. Ootas. Tämmönen pieni. Näkyykö tätä? Jup. Tämän tyyppinen. Ihan asiallisen olosta. Ehkä nyt vaikea sanoa mitä ennen kuin maista. Ja nyt sitten hirveellä kiireellä syömään ennen kuin tämä ruoka jäähtyy. Tämä ehti jo hieman jäähtyä, mutta. Tää on pastaruokaa. Jonkun verran suolasta. En osaa sanoa, ei tämä niinku, siis ei voi sanoa, että niinku normaalista ruuasta ihan hirveästi poikkeisi. Vaikea sanoa. Mä olisin ehkä pitänyt varustautua niinku pikkusen paremmin. Tai olisin pitänyt varustautua niin, että arvioidaan joku parempi kulinaristi. Minusta tämä on niinku ihan asiallista ruokaa. Ilman, että tuntuu miltään niinku erityiseltä, tulee tämmönen niinku hätävararuoan tunne. Haluatko kamera ihminen maistaa? Joo. Noniin.